Jukka Torvinen 9, Jason Scamden, Tommi Kylliäinen ja 10 Katulo Jette, Alessandro Cocciadoro, 100 metriä ja mennään. Lähtö hyväksytään. Laukalle kompuroi 10 Katulo Jet ja salamana kärkeen 1 Stensrubin. Stensrubin johtaa. Sen kantaan laskeutuu 2 Dozen of Oysters. Kolmatta rataa laskettelee eteenpäin 7 Borbs Victory. Toisella 5 Massimo Hoist. Ja Massimo Hoist Hannu Torvinen ottaa selän eteensä numerosta 7 Borbs Victory Daniel Weiersten. Ja Weiersten ajaa eteenpäin kohti numeroa 1 Stensrubin Johan Untersteiner. Näin ruotsalaisvaljakot kärjessä rinnakkain. Ensimmäinen 500 090 ja kilpaa ajetaan keula paikasta 1 Stensrubin. Untersteiner pitää kiinni asemastaan. Näin hallitseva mestari 7 Borbs Victory jää toiselle. Johtavaa seuraa 2 Dozen of Oysters, perässään 9 Jason Scamden, sitten 5 Massimo Hoist, joka toista rataa toisena. Sisarataa Hännilä 8 Eal Indeed, Kupela 4 Coilan Dafour. Ja sitä seuraa 3 Bitcoin Dark toisella viimeisenä 5. ulkona Suomen derbyvoittaja 6 Grep Mats. Joukkoon revittää mukaan 10 Katulo Jet. 1000 metriä tulee täyteen vuoden 2025 Seneki Raceissa aikaan 11.5. Elva Komma Femme. Kilpailuennätystahtia mennään ja viimeinen kierros käyntiin. Johdossa 1 Stensrubin, 7 Borbs Victory ravaa toista rataa pitkin, keula hevosta varjostaa 2 Dozen of Oysters, toista rataa toisena 5 Massimo Hoist, kolmantena 4 Coilan Dafour, sisällä kolmantena puolestaan 9 Jason Scamden, sitten Hännilä sisärataa 8 Eal Indeed, 10 Katulo Jettä, toista rataa 3 Bitcoin Dark, 6 Grep Mats, joka lähtee kiriin kolmannelle, kolmas 500 12.5 12,5 ja taas vauhtihanat auki loppukurviin 1 Stensrubin torjuu numeroa 7 Borbs Victory, joka painaa päälle ja Suomen kaksikko 2 Dozen of Oysters, 5 Massimo Hoist kolmantena ja neljäntenä. Massimo Hoist nyt kolmantena, kun 7 Borbs Victory nakertaa otteen numerosta 1 Stensrubin. Se joutuu laskemaan edelleen myöskin numeron 5 Massimo Hoist suora jäljellä. 7 Borbs Victory kärjessä, 5 Massimo Hoist, mahtava kakkonen, mutta mahtaako mitään numerolle 7 Borbs Victory, bara best igen, Borbs Victory!